Terve. Hienostihan se meni. Aika reis näköinen auto. On, ei se nyt oikein miltään drifting-autolta näytä. Ei. Mutta hieno auto. Hieno. Ja hyvin ajaa Lasse. Joo, se on ajaa vaan hyvin. mekaanikko. Joo. Mitä tehdään tänään? Tänään vähän testataan ja se koittaa varmaan saada Antillakin toimimaan siitä ja sen semmoista. Saataisiin semmoiseen kuntoon, että uskaltaa päästää Teemu ja Joona sitten rattiin, että se auto oikeesti toimii, ettei ne sitten aja mehtää sitä. Niin Lasse on niin luotettava, että se voi ajaa vaikka on vähän huonokin auto. Joo. Hyvä. Hyvä. Joona, nyt kun sä oot niinku kunnon mekaanikko, niin tarvit varmasti varaosia. Ja varaosia saa mistä? Trodolta. Menikö oikein? Aivan oikein. Ja sieltä saa koodilla, ootas nyt kun mä muistelen, Black 26. Kyllä. Yli 50 euron ostoksista ilmaiset toimituskuvat. Aivan. Oi. Täällä mulla on jotain Trodolta. Kato mitä siellä on. Avaamaton paketti. No, kato. Pitääks tää vaan netistä? Tää sukee L-Ring. L-Ring. Tää on Jotain tiiviste. joku tämmönen, en muuten oikeesti tiedä mikä tää on. Paavo. Joku tiiviste. Johonkin kohtaan moottoriin tää tulee. Mikä? Kampeksen takapäästä Stefan. Se tuli helposti. Joo, semmonen saat mistä? Trodolta. Kyllä. Koodilla Black 26. Aivan. Kannattaa käyttää. Kiitos. Ei riitä teho sille. Sillä on 15 amperilla hömperässä 2 niitä, niin se ottaa liikaa. Se ottaa 100 amperia käynnistysvirtaa. Ja siinä kyrkkää. Toiselta flekteistä. Meillä on piuhaa johon. Piuhaa mä otin joo. Ja alumiiniprikka täällä näin, niin se falska. Kuinka paljon täältä tulee? Pitää käyttää täältä korkkia. Tulee vettä. What? Okay. Miten mä saan tuon tuonne takaisin? Noin. Vitsi. Ätkä on niinkö pone. Tämän sinne. Pitäis vähän nostaa täältä pohjasta ylöspäin. No tässä mä hain tuon ruuvin. Ei Formula 2. Joo. Eikö tässä vaiheessa? Joo, ei sitä. Jumppa hommi. Onko niinku vaihtanut paikka Teemun kanssa nyt Tää on uusi täytettävä rooli. No. Tää ei oo kato semmonen hätähousuille sopiva paikka tämä ollenkaan. Vielä ei ajeta paljon. Tosi paljon testaamista. Joo. Perusasioita kaikki kuntoon. Mitä on siis tarkoitus tänään? Tai nyt nää säätöjä. seuraavat päivät. Nyt perussäätöjä, saa railipaineen säätöä, ohjausta, alusta, perusasetuksia. Joo. Nyt muutetaan tuo ohjaus, kun tässä on semmonen muuttuva säätyvä hammastanko, missä solenoidilla säätää sitä jäykkyyttä. Se on nyt kaikista jäykimmällä. Se on aika pässi vietävä, että kun sitä vie kaasulla, niin se menee niin hyvin flowlla. Sitten jos lähtee ohjaan, niin se on tosi jäykkä. Okei. Niin laitetaan sinne nyt sähöä. Joo. Kevenee tuo ohjaus. Joo. Sitten pystyy sanoa lisää, että miten se tuntuu. Joo. Miten muuten tästä autosta? Toimiiko? Ihan ok. Eilen oltiin vähän pärräämässä, niin me saatiin jo isommat ongelmat pois. Päästiin noista suutiherjoista eroon pienillä muutoksilla. Ja Ecumasterilta tuli nyt uusi iso päivitys, antilakioptio saatiin. Okei. Niin, tää on nyt ihan hyvä tilanne. Onko vielä päässyt kokeilemaan antilakialla tai? Ei vielä. Meillä on optio, kun saadaan kaikki toimii, niin että se tuntuu hyvältä ilman. Kyllä. Mutta railipainesäätö, meillä on toi määräsäädiohjaus. Niin se on vielä vähän kätevä se. Tosi herkkä niistä arvoista. Tuntuu, että se lähtee
Tai vähän niinku vaihtelee se olosuhde, että se ei oikein pysy tasalla. Trailpainet on nyt koko ajan vähän yli ja se tuo paineensaadista puottelee tuolta tukin päästä. Niin. Mutta pikkuhiljaa. Joo, täällä on paljon porukka tänään. Aivan tosi paljon porukkaa, Siis mutta se on tietysti... kilpailun aikana ei edes ole niin näin paljon. Joo, ei varmaan tarvitse mennä 10 vuotta taaksepäin, niin tämän verran oli kilpailussa porukkaa. Joo. Että on se vaju. Tosi paljon porukkaa varmasti, kun täällä on Krissää ja Kaukosta ja Joo, Lindeliä. Täällä on paljon tiimejä ja ihmisiä kyllä. kiinnostaa. Hieno sää. Todella hieno. Hieno saa. Jatketaan vaan. Niin me tehdään. Mistä valuu vettä? Joo. Otetaan hevon kuuseen vaan nämä. Voidaan laittaa nippuset tänne. Otetaan nää toinen kokonaan irti. Niin käännäksä sen tänne asti? Mä ajattelin, että vetää tänne se johon. Et sä voi jäädä Mukaan. Luomala, onko sulla Mersun peräkontissa kuparirikkalla itsellä? Hyvällä säkään voi olla. Suuttimen pitkä johon. Eikö tuolla on Sekö ei käy? suuttimen, se ei käy, se on liian iso. Tai sitten tää on halaki tää kotelo. Pitäis olla silmät niin näkis. Se... Silikoneitteliä vähän väliin. Silikonator! Niin se pitää tehdä. Pikan taakse. Pannaanko se, onko se Reijo vielä se alumiinirikka tallessa? Impulspihit on jo niin siellä kuskin takana kanssa. Joo. Autopilotin johdot. Jaha. Onko se valot? On. Nyt on autopilot. Nyt että sähöllä on hoita. Niin, autopilot. Oot. Lasse piirtää kartanekomasteri, että saadaan ja se ajaa itse. Otitko sä niinku flektio-ohjauksen pois? Leiritään virta. Laitapa vielä yksi. Niin jännittävää. Eikö Daniel? Mitä? Jännittävää. No eikö? Taas. Tuo pelottaa tuo. Läpääjää. Vähän kun tuulee enemmän täällä, niin se... Joo, se lentää. Hop! Kato nyt pissa. Tulo päällä. Mihin meni ruuvi? Rikka on tuolla alhaalla. Kasteli minun pai. Tulee kuumaa vettä. Nyt se on niin ylhäällä, että nyt pitäisi olla kyllä ilmat pois, eikö siihen? Vai seidy? No inte vet jag. Varmasti. Varmasti pitäisi olla. Kuinka hyvä nyt? Oo. Perfect. Oli aika varmaa. Siis joo, en epäile tuota. Joo. Saako tän keulan laskea? Eikö ollut smoothisti laskettu? Oli. Aloittaa käyntiin. Saa, mutta siellä pitäisi lisätä vettä, kun Reijo vaan tuossa. No ei saa sitten laittaa vielä. Onpa huolestuttavaa oloa, kun ei ole puhelin taskussa. Ei latulissa. Latulissa. Mulla on netiä koko ajan päällä ja bluetoothit ja systeemit. Ja se niin Se saa täältä virtaa pois. Ei. Pitää laittaa tupakista. Tuhkakuppi. Ei Riito tee tuhkakuppi. Mä ajan kesällä. Se käy kuumana koko kesä, jos laittaa se sinne. On niin on joo. Kätyä. All pressure too low. Ei, se on sammuksessa, kun joku toinen painottaa. No. Ei se haittaa. Tarvii se tehdä servise. Kuvaapa tarkasti tää pultin kantaa. Kiristää vähän. Oo. Mikä olisiko 2,5 millinen? Mitä sä tekee täällä?
Mä teen moottoria Joo. tuohon toiseen resuautoon, kun tuohon toiseen GT. Onko se Joonan tai Teemun auto? En tiedä. En Moni mä. on veikannut, mutta mä en uskalla edes veikata, koska se menee päin kaikki on mennyt päin nyt lähiaikoina, niin sekin menee päin. No nyt samalla sitten, otetaanko pieni karvertikali tähän? Otetaan tietysti. Joo. Aloitetaan siitä, että mikä koodi. Black Smoke. Kyllä. Sillä saa alennusta. Auton historiaraportista 20%. Se on Joo. kallis, mutta kun siitä on 20% pois, niin ei ole enää. Ei oo. Ei ole enää, se voi hakea vaikka muutaman päivässä. Juu. Sulla on esimerkki ajoneuvo. Mä näytän vähän minkälainen se raportti on. Sulla ei oo kakkulat mukana, mutta Ei ole näkyykö? kakkulat, mutta mä äsken jo terästin mun No katsetta, niinpä. niin mä näen. BMW 320, olisi oikeesti Joona hommia. Joona! Semmonen auto. Tuu kattoo. Mä veikkaan, että se on Pemari. Mikä auto siellä on? Tää on F-koppalainen. Joku resu. 320 Pemari. Näkyykö tää näyttö? Joo, näkyy. Juu. Täällä on huomiovahingot. 8 merkintää tälle ajoneuvolle. Se on aika paljon. Se on ollut jollakin tommosella bensalenkarilla niinku sinä. Eikä pysy sitten Hans. Sulla kyllä pysyy varmaan. Mitä muuta? On tällä jotain tapahtunut tällä autolla. Näkyykö kuvissa jotain? Näkyy, ainakin on keula. Keula näyttäisi olevan ottama. On se jotain hittiä ottanut. Se on ajettu tommoseen betoniporsaaseen. Sittarin parkkipaikalle. Tiedätkö? Pillurallilla se on ja... lähtenyt se luisu, mutta sit se on töpännyt. Eikä oo kerennyt On tullut semmonen hartialukko niin, siellä. ei oo kerennyt ranteet matkaan, niin se on Joo. mennyt porsaan päälle ja se on jäänyt. Ja tuo on ollut varmaan vielä iskän Pemari. Ei tietoja ajoneuvon epäasianmukaisesta käytöstä. Onhan sitä käyttöä, jos se on tuommoisessa kunnossa, niin varmasti on. Kyllä se kuvista näkee. Joo. Näkyykö korvaus? Ei kun mikä... Meet raakasti alaspäin, niin siellä näkyy sitten paljonko se on maksanut korjata. Joo, Paljon korjaus. iskän Todella paljon tilipussista näkyy on mennyt. kaikkea tietoa tästä. Siellä. Paljonko? Vahingot 3 tonnia. Korjausarvio 1500, 1500. Ai siellä on kyllä... 10 tonni. Toinen 10 tonni. Siellä on iskä 30 joutunut vähän tonnia. lompuukia rauttaa. Eihän tää auto edes ton arvonen. Ei todellakaan. 15 tonnia, 10 tonnia. Tässä on aika paljon niinku näitä. Se on kahdesti oma arvosan verran korjattu. Juu. Kai se on hyvä siinä. Mikä se on? Myyntihinta. Ai se on vähän niinku tullut... Ilmeisesti mitä se on maksanut, ollut myynnissä joskus jossain, oleta, että tää on sellainen. Ei kun markkinahinta. Joo, no kyllä se on just. Viimeisin Vähän tunnettu laskee. myyntihinta. Tuo on jossakin myynnissä ei kolaroitunut. Ei. Se on laitettu ihan minttiin ja se... Tiedätkö Joona, mikä koodi käytetään karveettikalille? Nyt hävettää, kun ei muista. Onko se joku Black? Se oli joku Black 10, Black 20. Black Smoke. Black Smoke. Joo. Ja sillä saa jonkun verran alennusta. No, heitä Paljonko jotain. sä annat? Me laitetaan se alennus, minkä sä sanot. No. Ei nyt aivan. 15 pinnaa. 20. 20? Joo. Tätä on anteliaalla päällä. Kyllä, Näin. koodilla Black Smoke. Kyllä. 20 pinnaa alennusta. Hieno. Kiitos. Kiitos. Tää vaihtaa, mutta tää on simulaattorista. Joo.
Häiritäänkö? Ei. Mä selvitän mun puhelinta, täällä on kaikenlaista. Miten ohjaus toimi nyt? Joo, se laitettiin se kevennys siihen päälle, niin se on nyt ehkä jopa vähän liian kevyt. Se on todellakin kevyt. Meidän pitää muuttaa se PMUlla 20 amperin lähöille, saan PVM-ohjaus käyttöön, niin sit voi laittaa 50-60 pinnaa. Se varmasti riippuu sitä mistä tykkää. Niin, että se on vähän jäykimmin. Nyt se on oikeesti aika kevyt. Okei. Ajaa. En mä tiedä. Tuntuu ihan jees. Moottori on vielä aika raaka ajettu, Antillakin mitään. Joo. Ei oo vielä testattu. Joo. Sieltä sitä tulee varmasti saajan paremmaksi. Varmasti. Mutta sit se itseohjautuvuus ei oo vielä tarpeeksi hyvä. Joo. Nyt pojat säätää lisää kasteria sinne, että saatais vähän. Se vähän auttaa ehkä. Kyllä. Katsotaan. Joo. Testataan lisää. Tuo Trajessin 200 trepeä tuntuu kyllä, että se klippaa yllättävän hyvin. Katsotaan miten se kuluu. Joo. Hyvä ollut rengas. Toivottavasti se ei kulu niin paljon, että saa enemmän vetoja yhteen pyörään. Joo. Ajoin nyt 3 koko rata aika pitkä välitys. 4 tää alamutka tonne mäen päälle, niin 900 pakolämpöä. Nyt mulla on niin oikealla hudsella. Joo. Se on hyvä. Mutta vielä pitää parantaa paljon. Joo. Pikkuasioita. Takapää mitä saisi grippiä lisää. Juha, Mitä? haluatko makkara? En halua. Miksi? Ai niin vege. Jostain syystä, Mä tuon sulle salaatin. kun mä syödän grillattu makkari, niin mä oksentan. Eikö se ei ole tottunut sun masulihaan? En mä tiedä. Siis tarvin vaan soija ja solastia. 3D-tulosta. 3D-tulosta. Joo. Ottako Lassi? Tiedätte mitä saa. Meikö sä paistamaan? Niin ensin. Joo, mä menen toista. Joo. Mä ensin käyn sijaan tappamassa ja tungee sen suoleeseen. Oravan tossa on Mä kysyn ojassa. Luomalalta. Joo. Oravasta karvaan puukolla täältä. Rilli. Noniin. Mietitkö sä, että miksi musta tuli siivooja? Vai mitä sä niitä kuvat? Mä katoin ja kuvaan vähän. Mietin, että onko sulla jotain. Yksi virhe liikaa. Musta tuli siivooja. Voitko sä vähän kertoa, miksi tämä siipi näyttää näin? Haluatko sä nähdä sen toisen? Haluan. Ja se on rutussa. Tää ystävämme meni tervehtimään jo tosta Big Boyta. Tässä on semmonen tarina. Tässä on paljon päivityksiä monenlaista. Muutettiin PMU-lähtöjä. Me tarvittiin kuleriflektille isompi lähtö ja 25 amperillinen lähtö tuolle ohjaukselle, että saatiin PVM-ohjaus sinne. Ja sitten makkien virransyöttö kaikessa siinä touhussa jäi laittamatta päälle käyttöön. Se oli aikaisemmin kuleriflektille otettu rinnan, ja kun ne muutettiin ne lähöt, niin se jäi pois. Ja nyt sitten kävi hullu tilanne. Meillä on periaatteessa makkien putket. Se oli ohjeita kalvo alle painaa linjasta A ja päälle B. Vai toisinpäin. No joo, ihan sama kuitenkin. Se ohje sen mukaan kytkettiin. Ja sitten right-gate toimii toisinpäin, mitä tuo normaali tuommoinen kukkaportti. Oh. Ja nyt sitten se ei mennyt ohjausta ollenkaan, niin ohjauspaine. Niin se painoi LV-portti auki ja HV-portin kiinni. Niin, tämä otti pikkuturbo sitten kaiken sen pakopainekuorman, mitä on tarjolla. Niin se on yksinkertaisesti liian kova voima. Oh. Ja sitten Hentonen syötti akseli, ei sitä voimaa kestä, niin se pamahti poikki. Pamahti poikki ja sitten tuli huomattavan väärä romua. Ei se auta, näistä pitää oppia ja Joo, ei. mennään eteenpäin. Ei se auttaa. Ei, mutta totta kai se pahalle tuntuu. Joo, Tuntuu. Eikä näitä auta salaillakaan, se virheitä sattuu. joo, niin on. Tosiaan, jos meillä olisi ollut niin, että molemmat portit olisi mennyt auki, niin sitä ei olisi tehnyt ahtopainit ja kaikki olisi toiminut. Jos olisi ollut niin, että molemmat olisi mennyt kiinni, niin se olisi jakautunut se pakopaine niin, että LP olisi ottanut osan kuormasta. Ja silloin tänne ei tule niin kova rasitus, koska tämä jättöpuolella on paine kanssa. Nyt se tilanne oli hullu, kun se LP-portti oli täys auki ja HV-portti täys kiinni, niin kaikki rasitus tulee tänne ja se katkesi. Kaboom. Joo, siinä oli semmonen. Luomalan kanssa värkättiin ja Joo. jäi mullakin sitten tarkistamatta.
vielä. Mm. Tarkistettiin, että ohjaus oli muutettu ja se pelasi ja saatiin säätö sille. Ja meillä on niin PVM:llä saa ja säilyttää nyt ohjauksen jäykkyyttä. Joo. Se on 211 se kautta SL hammastanko, niin siinä on semmoinen ominaisuus. Otettiin se käyttöön. Kuuleriflektit saatiin pelaa, mutta tämä makki homma sitten unohtuu. No voi perse. No se on kirjaimellisesti niin. Ei nyt ihan metsämania lainata tässä. Ei. Se on semmoista. Joo. No mitä tehdään nyt? Uutta ahinta on tulossa tuon toisen auton ahtimia ja nyt pikana tilattiin uusi G40 ja varmaan 3 päivää me sai ahtimet ja sitten testaaminen jatkuu. Virheistä oppineena muutetaan niin, että jos ei ole sähköohjausta, niin molemmat portit aukeaa. Ja sitten tehdään suojarajoja vähän lisää ekuun. Mm. Sekin on, tässä aikaa on ollut huomattavan vähän käyttää tuohon. Niin niitä ei ole kerätty tehdä. Sitten ekumasterin puolella on semmoinen juttu, että siellä on oletuksena kaikki lämpötilarajat, painerajat, niin ne on vaikuttaa ahtopaineohjaukseen. Mm-hmm. Se dieselissä ei ole hyvä idea. Olen sitä laittanut. Ja niin kuin ollut puhetta, eli kehitysversio on vielä ekumasterilla tämä dieselpuoli, niin kun rajoitetaan ahtopainetta, mutta syötetään dieseliä, niin se tarkoittaa sitä, että käytännössä se ajetaan rikkaalle, jolloin se tekee enemmän lämpöä. Niin dieselin kanssa oikea menetelmä on tehdä kaikki rajoitukset niin, että se rajoittaa syöttöä. Ja syöttö tuo sitten mukana ahtopainetta. Niin. Nyt sitten saadaan päivityksiä, niin muutetaan samalla niin, että kaikki pakopainerajoitukset, että ne leikkaa sitten syöttöä. Mm-hmm. Semmosta. Suojataan silläkin sitten tämmöisiltä virhetilanteilta, koska voihan se olla mitä vaan. Ohjausputki poikki, sitten sen takia käy jotain tai makki jumittaa tai jokin. Kyllähän niitä sattuu. Sattuu, mutta kun ne siis tapahtuu. Kyllä, kyllä se sattuu. Syvälle sielu. Joo. Ja meidän aikataulun mukaan tää ei ole optimaalista. Ei todellakaan. No, meillä on tekemistä. Tässä on 2 muuta autoa, mikä pitää rempata. Me rempataan niitä nyt välissä ja otellaan tähän osaan. Se on semmoista. Oi. Täällä on se putki. Täällä yritti siiveen osaat tulla läpi. No kato. Tuossa jotain tullutkin, mutta ei paljon. Itse asiassa siellä töröötti siiveen tuossa. Ei varsinaisesti läpi mitään. Pesät on pysynyt sillä lailla, että pakopuolella ei tullut mitään putkesta läpi. No. Tämä siipi, kato sitten. Se lähtee tästä, niin se huipaa väliputkea pitkin ja ison turpun pesään. Ja se särki senkin siivestä samalla. Semmosta. Oi. Lasse jatkaa siivoja. Joo. Eli säätöä vähän. Joo. Moottori, se tuntuu todella hyvältä. Erittäin hyvältä. Että toimii mun mielestä ilman antilageekin todella hyvin. Joo. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.